linkunlaakerit vaihdettu ja toi... Siitä mä en oikeastaan kuvannut mitään, kun mulla oli ne tosiaan pakkasessa. Niin, ennen kuin ne lämpesi, että ne meni sinne nätisti sisään, niin en kerännyt ottaa kameraa ja ei ne nyt niin nopeasti välttämättä olisi lämmennyt, mutta otin varmaan päälle enkä lähtenyt kaivamaan sit kameraa ja asettelemaan sitä. Mut seuraavaksi sinne täytyy laittaa kaikkialla kunnon öljyt kautta vaseliinit, mitä sit haluukin käyttää, kautta on siihen omiakin aineita. Mut mä oon käyttänyt sellaista paksumpaa öljyä, 4-tahtiöljy käy, vaseliini käy, mitäköhän muita. Vaikka rypsiöljyä, se ei nyt kauhean pitkäaikainen, mutta niinku itse suosittelen 4-tahtiöljyä. Sitä yleensä löytyy tallista ja se on aika hyvä. Mut mä lyön nää paikalleen ja sitten kattellaan. Ton perseen pitäisi olla silleen, että sitä ei tarvii enää purkaa muuta kuin akseli irti. Koska siihen tulee kone, niin, mut kumminkin. Pitäisi olla sellaisessa mallissa, että enää ei tarvii sitä irrottaa. Toivottavasti. Täytyy ehkä vielä jossain kohtaa sit loppukiristys, kun on hetken ajanut, niin kiristää uusiksi, mutta niin lähtökohtana niin pitäisi olla siinä. Jos sitä vähän jarrua putsaisi ennen kuin lyö kiinni, voisi kilottaa tuon koko poliin rungon tai tuon. Tuosta noin eka auki ja sitten tuo poli lähtee helvettiin, sit kilottaa polkimen ja sitten vaikka putsaa ton ja sitten ton ja ton letku. Se voisi itse asiassa katsoa, jos teippaa sen punaisella teipillä. Se spiraali mun mielestä se näyttää tyhmältä, mitä perus sähköteippi ja sähköteippi maksaa joku 8 kertaa vähemmän, niin mennään sähköteipillä. Todennäköisesti, jos mä siihen nyt keksin jotain, tai siis laitan jotain. Toi jo avaukseen ja sitten se lähtee koko poliin siitä ja sen voi kiilotella sitten. Sitten silloinen vinkki, että jos se on silleen, ettei sitä saa helposti papukaijalla taitettua, näissä on yleensä meinaa tuollainen lenkki, niin poikki vaan, niin sen saa nikkaroitua vaikka mistä itse. Poikki vaan, kannata sellaista jaksaa alkaa yrittämään, että jos se menisi vaikka hyvin, ei se kummiskaan mene, niin sama patua. Tuossa on joku tollanen. Ei oo hyvä, ei oo hyvä. Siitä tuli tollanen. Täytyisi homma jotkut oikeesti kiilotusvehkeet, että tästä tulisi jotain. Tollanen ihan perus puhdas nätti, se kumminkin menee paskaseksi, niin ei sen loppujen lopuksi niin väliin. Se on ihan okei. Seuraavaksi itse asiassa mä putsaan. Sitä mä en välttämättä kiilota, kun ei sitä saa niinku mitenkään fiksusti. Tai ehkä vähän. Putsaan kumminkin. Laitan sen kiinni. Ja sit mä putsaan noin. Täytyy toi letku teipata, jos teippaa liian vi. Se on nyt siinä. Tuninki! Wow! Wow! Tämän päivän video taitaa olla tässä. Koska en mä keksi enempää tai jaksa enempää tehdä. Joten